Mä luistin tuonne katkas sitä. Nyt liipiäkin. No niin, Makku. Uimaan! Hyvä! Uimaan! Hop! Jatka vaan. Jaa, no sä käy kerkeä mennä. Eikö? Kokeillaan. Käänny. Ei Jatka vaan! Yli vaan! Jotakin heittää. Menee se, kato hyvin. Hyvä! Jatka vaan! Kui vittu loppuu. Se vähän kiristää. Enää tule takaisin sit. Siihen, etsi! Missä? Haje! Tää tähän sit tuo lisää. Jos heittää sitten tuon puomin tuosta. Se lyö sulia koko ajan. Yrittää. Jatka vaan, hyvä. Hyvä. Jatka vaan. Nytkö se uppois tuon? Jatka vaan. Eihän se tuosta välistä saanut mennä syömään. Hyvä nouto. No nytkö se tulisi tuosta välistä, että se menisi sen puun alta? Täällä. Hienoa. Hyvä, mutta kun jumpa. Tule, hyvä. Mennään. Hyvä, mutta kun hieno. Yes. Tule vaan. Tule jo tuohon. Yritys hyvä 10. Nyt se tarttuu siihen naruun, se jää jalkoihin se naru. Menikö se etupuolella? Meni se etu. Jaa, eikö minun tarvitse? Kyllä tarvii. Se ei se pitäisi saada se naru kato tuonne alle. No niin, nyt se menee alta. Tänne, Mosku, täällä. Mosku täällä puolella, täällä. Tule tänne. Hyvä, tule tänne. No niin, sehän tulee koko silta sieltä. Näin se sillannoutaja toimii. Hyvä, Mosku, tule tänne, tule. Siinä on semmonen oksa, kyllä he pysyy sen oksan takana. Tule tänne, Mosku, tänne. Hyvä, Mosku. Mennehän se koko ajan. Sinun pitäisi tulla itse, Kalevi, tänne. Hyvä, tuo tänne. Hyvä, tuo tänne, Mosku, tuo. Hyvä, tuo tänne. Ja takajalat näkyy tuolla välissä, kato tuolla. Hyvä, Mosku, hyvä. Hyvä, nuiset sillannoota ja tapahtuu tämä homma. Hienoa. Nyt jumi johon. Se me melkein saa. Vielä vähän matkaa.